Aasilla, aasilla ratsastaa näinä vaikeina aikoina. Sanoi, että tuonne muutetaan. Kuka sillä aasilla ratsastaa näinä vaikeina aikoina? Sitä tien kaija ei ollenkaan, kun hän tippui kelkastaan. Kuinka kävi käydän, et käsi käteen jäi. Paalaisen paha yksin. Hän piti olla niin suurta meidän mahdollisuutta, mutta ei. Tolla jäbällä on tyhjä pää, ei enää mitään nähtävää. Vaikka hän tiesi paljonkin, tuolla tyttö on tunnin parvekkeella yksinään. Tuijottanut pimeään, ja kaupunki on mennyt tähän. Meidän vaija sanoi, että Thank you.